Seuraavaksi ruvetaan keskittymään näiden lommojen ja korin pienien virheiden oikaisuun, että pikkasen saadaan valmisteltua tonne maalariin varten koppaa, kun rupeaa nuo helmat olemaan suht hyvässä mallissa. Pikkasen siellä on vielä tekemistä, mutta kyllä siitä etenee ja kanssa pitää sisustasta vielä poistella noita pistehitsi juttuja, mitä sieltä saa poistaa. Tuolla on noita takapenkin kiinnikkeitä ja etupenkkien kiinnikkeitä ja sellaista, mitä saa poistaa sääntöjen puitteissa, niin ruvetaan niitä poistelemaan sitten. Ja pitää tuolle penkillekin vielä tehdä uudet kiinnikkeet sitten. Ja sitten vielä tietysti tehdä valmistelevat toimenpiteet muuten tälle ulkopuolelle, että saadaan sinne maalariin. Täällä on vielä kans vähän tarvii hioa. Mutta tällä agendalla tällä kertaa eteenpäin. Oho, tuli vähän terävästä. Tällä on melkein valmis PDR-asenne. Samaa teemuja, ei toi ole niitä. Käytään toi kisko fiksummin. Käyttää keskessä. Sillä ratti keskessä. Tuolla korkeudella ei vielä tuo etäisyys saattaa. Vähän pitäisi saada sisemmässä. Se on niin takana kun se saa, se on kiinni siellä putkessa. Tää on se Artun paikka. Tää tulla kokeilemaan.
Mutta riippuuhan tuo ratistakin nyt vähän eteenpäin ja ylöspäin pikkusen. Ratti ei ihan löydy sellainen syvä ratti. Joo, kyllä tässä nyt niinku tässä nyt Artulle mitään niinku maailman parasta jalkatilaa jää, kun nää on mulle niinku ehkä no nyt mulle tää aika Niin kun kääntää pystyy sitten tulee kuulemaan. niin tää kun tää ei mene tästä kohtaa tuon diagonaalin takia yhtään taaemmas, niin se, jos kallistaa, niin jalat siirtyy eteenpäin, kun se selkänoja ei pääse taaksepäin. Tää on just sellainen, meikäläinen pystyisi tästä kyllä ajaa, että täällä on hirveästi ei voi enää ylöspäin nostaa, kun rupeaa jo kypärä hipoa. 10 Sinne tarvii laittaa ne pehmukkeet vielä. Se pitää olla näissä putkissa, pitää olla pehmukkeet. Ja vielä ne FIA-pehmukkeet. Heppi jää aika kauas. Mut joo, tarvii jonkun verrankin tuoda lisäänpäin, mutta Toi on, nyt tulee toi, että jos mä nyt repit tuon poikkiläydöksi tuosta. todennäköisesti voi olla, että tarvii. Koska ei tot hirveästi tuosta enää nostaa. Ei. 5 senttiä. No noitten putkien verran ei varmaan yhtään enemmän. Aika lailla. Ruvetaanko me olemaan sit siinä pisteessä jo, että riittääkö tuossa pelkkä penkin niin kun se saisi niin kun periaatteessa kiskot takaripäästä lattiassa ja etupäästä tuon putken päällä, niin voi ruveta aika lähellä. Jos on toi vielä käyttää tuon penkin säädössä. Ja jotain 10 senttiä on tää. Joo. Miltäs se, että jos se nousisi sen päälle? Jos mä nappaan tää irti tää. Mikä siellä on? Ai niin se on se. Nyt sä kiristät sit, jos sä oot ottamassa pois sitä. Niin kuin mä oon väärällä puolella. Sitten tehtiin siihen. Näin. Niin kyllä mä sanoin, että ei tohon enää äijä väliin mene. Ei. Mut se on se tää hakee niitä talloja. Olisiko tää 40 tää? Tää on 3 likainen tai No sillä on sitten paksua mallit. Saatko sit välistä? Täältä se pääsee ainakin syöttäessä. Eli tohon eteen. Me laitettiin penkkiä paikalleen, niin todettiin, että tää on kyllä otettava tää vahvike pois, että saadaan kiskoihin säätämään. Kuitenkin pari kuskia on vähän pidempiä, tuo Arttu ja minä, niin joutuu aika alas saada se penki. Niin nää ei mahu ole kiskojen kanssa todennäköisesti, niin tää ottaa pois.
penkki mallattu paikalleen, niin nyt kun tosta puuttuu toi tukijäykiste tai toi alkuperäisten penkkien etukiinnityspiste, niin nyt tulee tolle kiskollekin on niinku säätövara läpi siitä, että katsotaan, että riittääkö toi korkeus vai tarviiko sitä vielä nostaa noille meille lyhyemmille kuskille, tai sitten pitääkö laittaa vähän jyrkempään kulmaan ne kiskut, että sitten kun siirtää penkkiä eteenpäin, niin se samalla nousee, niin saisi kaikille hyvän ajoasennon. Tietysti tällaisessa 5 kuskin autossa, niin se aina on jollain määrin kompromissi. Täällä on, näillä raudoilla saa sitten pikkasen hieno säädettyä vielä sitä. Tätä seuraavaksi sitten pitää kaikkien koittaa käydä istumassa ja katsoa, että saako tuohon polkimille niin ok pituudet. Ratti tulee varmaan aika syvällä keskiöllä tai sitten jollain välipalikalla, että se tulee lähemmäs tietysti. Katsotaan, miten menee. Kyllähän sitä jonkunmoinen kasa lähti pistehitsattua kiinnikettä pois. Nyt on kaikki sallittu kevennetty aika lailla sisältä ja nyt on tilaa penkillekin. Ja jatketaan seuraavaksi sillä, että koitetaan sovitella kuskeja ja penkkiä ja sitten jatketaan vielä noilla hitsauksille. Sinne Arttu jonkun verran saumaa veti tänne pohjaan tänään, mutta on siellä vielä tekemistä. Mutta seuraavaa päivää. Ja sitten ne etäkorealaiset tekee. En mä tiedä. Ja se varmaan sillä irtoaa. Tämähän on tullut tänne asti kun kasassa. No, kyllä se sitten vähän nousi. Kosto ei. Tuliko se ulos? Se tuli jo ulos. Tää aika nätisti suoristui. Tää C-pilari, että se on nyt takalailla siinä kunnossa, että ei tarvitko kitti päälle ja totakin silloin hierottiin sieltä sisäpuolelta. Ei sitä kaunis tullut, mutta kitti on ja hyvä sit tulee. Sitten meillä on kans tää oviprojekti, että täältä purettiin toi ikkunahissi ja ikkuna pois ja nyt leikataan tästä pois toi kaikki ylimääräinen ja tuolta saa, kun meillä on noin tupla-oviputket, niin sieltä saa poistaa ton tukipalkin tuolta oven sisältä, niin saadaan se kevennettyä maksimit. Et nyt leikataan siitä toi sisäpelti pois, että sitten pääsee tonne helpommin lommoon, mikä vielä täällä on tässä ovessa, niin pääsee sitä sitten vähän leipomaan paremmin. Ja tähän tulee sitten tosiaan toi millinen alumiinipelti niin sisäverhauksessa.
Pörtä. On se vielä pieni. Ihan pieni. Sitten jatketaan oven kanssa. Lop. Eikö tämän pääse lyömään sisäkulmaa? Joo. Pääsee, joo. About siihen lukkoon asti pääsee ihan hyvin. Tälle voi olla vähän tiukkaa. Kyllä se varmaan joutuu jonkun verran pakkeriin laittaa. Justiin toi. No niin se. Se on irti. Joo. Olisiko se? Monakkaako? Täällä on aika paljon kosteutta tossa. Kun ajat auki ton pinnan, niin se on kirkas. Sitten 2 minuutin päästä katot, niin se on ruskea. Se missä on ollut täplä. Okei. Ajat se eka puhtaaksi, niin sitten nousee heti ruskeaksi. Joo. Kuten vaatteista näkee, niin vähän on aloiteltu hiontahommaa, että tässä on konepellisto hiottu lakka pois ja oikeastaan meni vähän syvemmällekin. Ja katsotaan, tällaisia vanhoja kittipaikkoja löytyy tostakin ja katto on aika hirveä, kun tää on tosiaan, oliko se 2007 ensimmäisen kerran kolaroitu ja lunastettu. Ja sitten joku on pajottanut takaisin henkiin, niin täällä on tällaista parhaimmillaan varmaan 3-4 milliä kittiä täällä katossa. Ja täältä oli sitten maalari ohje oli, että pitää kaikki missä on yhtään näkyy
kuplaa, kun tässä oli ne aika hyvät lakkaviat, niin kaikki pitää hioa pohjia myöten auki sit niistä kohdista. Ja ne on nyt aika lailla hiottu auki, kaikki missä oli halkeamia. Että aika paljon saa laittaa kittiä tonne, että tässä on vielä pitää noin kattouudat jollain koittaa saada putsattua. Tässä korin puoltakin, missä oli vähän se lakka irto ollut, niin on hiottu jo, ja tähän tarvii kittiä näitä, mitä aikaisemmin ojottiin niitä lommoja. Mutta näistä päästy pikkuhiljaa eteenpäin. Nyt onneksi on tällaiset kunnon vehkeet, niin katsoo, niin täällä ei niinku pölyä ole oikein missään muuta kuin auton sisällä vähän, mitä tuossa ilman imurihiumakonetta niin pikkasen pyyhkästiin. Niin muuten on kyllä niinku tuohon hiontamäärään niin ihan äärimmäisen siistinä pysynyt paikat. Jatketaan tästä, että saadaan tonne maalariin valmiiksi, että saatiin sovittua ton Pakkisen automaalaamon kanssa, että he maalaa tän auton, että kunhan vaan tehdään pohjaa itse. Niin iso kiitos jo etukäteen sinne suuntaan. Jatketaan tässä hiomishommia.